Arvoisa puhemies, pääministeri sanoi, että hän ei kommentoi. Yleisradio kommentoi eilen, kertoo USA:n suurlähetystön raportista syyskuussa 2009, josta todetaan seuraavaa, ja tämä on tiedotusvälineistä. Stubbin puolue, jolla on ulko- ja puolustusministerin salkut, saattaa hyvinkin venyttää turvallisuus- ja ulkopolitiikan konsensusta, mikä johtaa meidän oman politiikkamme linjoille, eli syvempään osallistumiseen Afganistanissa. Eli tässä raportissa kerrotaan, että Suomi lähestyy Yhdysvaltoja vahvassa osallistumisessa Afganistanissa ennen kuin päätöstä on edes tehty. Viimeisimmät tiedot kertovat myös, että ulkoministeri Stubbin erityisavustaja Jori Arvonen on käynyt keskusteluja samassa lähetystössä ja antanut ymmärtää, että jos kokoomus johtaa hallitusta tämän kevään vaalien jälkeen, se vie maan NATOon. Ulkoministeri Stubb, oliko avustajallanne teidän lupa tällaisen arvion tekemiseen? Ja toiseksi, mitä mieltä olette ylipäätään kaksilla kasvoilla toimimisesta ulkopolitiikassa? Ministeri Stubb. Arvoisa rouva puhemies, kuten pääministeri tuossa totesi, me emme kommentoi yksittäisiä WikiLeaks-vuotoja, koska tämä materiaali on laittomasti saatu. Meidän hallituksen linja on ollut yksiselitteisen selkeä, ja sen me olemme rakentaneet yhdessä turvallisuuspoliittisessa selonteossa tasavallan presidentin kanssa. Meillä Naton suhteen tällä hetkellä on 3 mahdollisuutta. 1. Hakea jäsenyyttä. 2. Olla hakematta sitä. 3. Pitää optiot auki. Hallituksessa ja yhdessä tasavallan presidentin kanssa olemme päätyneet tähän 3. ratkaisuun. Meillä ei ole sitä kristallipalloa, joka tietää, mitä seuraavien vuosien aikana ulko- ja turvallisuuspolitiikassa tapahtuu, mutta tällä hetkellä me emme näe perusteita jäsenyydelle. Lisäkysymys, edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, todellakin näistä WikiLeaks-dokumenteista on vähän hämmentynyt kuva siitä, mitä ulkopolitiikan toimijoiden keskuudessa puhutaan ja millaista viestiä Suomesta lähetetään. Vanha totuus on se, että ulkopolitiikka on uskottavaa, jos keskeiset toimijat, jotka sitä harjoittaa, puhuvat samalla äänellä saman linjan puolesta. Nyt näistä dokumenteista jää siis sellainen käsitys, että on hyvin aktiivisesti yhden suurvallan lähetystön kerrottu, että pyrkimyksenä on muuttaa tätä Suomen linjaa. Se liittyy sekä NATO-asioihin, mutta myös esimerkiksi näihin nopean toiminnan joukkoihin ja sitten myös tähän Afganistan osallistumiseen, että on kerrottu etukäteen ennen kuin mitään päätöksiä on tehty, että nimenomaisesti kokoomuksella on tällaisia pyrkimyksiä toteuttaa. Ja sitten niistä piirtyy sellainen kuva, että lähetystö kertoo, että presidentti ja pääministeri eivät ole hyväksyneet tätä. Kysynkin tässä tapauksessa ulkoministeri Stubbilta, onko ongelma, jos näyttää Suomen ulkopolitiikassa siltä, että ulkoministeri ja puolustusministeri ajavat eri raiteilla kuin pääministeri ja presidentti? Ministeri Stubb. Arvoisa rouva puhemies, jää ehkä sellainen kuva, että edustaja Heinäluoma yrittää hiukkasen hämmentää WikiLeaks-raportointia hieman. Itse asiassa olen vahvasti sitä mieltä, että Suomen ulkopolitiikasta piirtyy silloin hämärä kuva, jos joku suurvalloista ei pidä meitä niin sanotusti toimijana, jonka kanssa voi asioista keskustella. Tämä hallitus on tehnyt ulkopolitiikkaa täysin vailla minkään näköistä asennevammaa. Olemme solmineet erittäin hyvät suhteet Yhdysvalloihin, jotka voimme argumentoida olivat rempallaan monta vuotta, ja meillä on myös erinomaiset suhteet Venäjään. Edustaja Lapintie. Rouva puhemies, ministeri Stubbin kommentit ovat sen verran hämmentäviä, mutta aika paljon ristiriitaisia siihen, kun muistan, että aika useinkin lehdistön palstoilla maksetuissa mainoksissa olette mainostaneet puhuvanne avoimesti ulkopolitiikkaa, että olisi ihan kiva, jos sitä ulkopolitiikkaa voisi puhua avoimesti myös täällä eduskunnan täysistunnossa. Afganistanista, kuten varmaan tiedätte, niin vasemmistoliitto on monta vuotta jo esittänyt, että suomalaiset sotilaat tulisi vetää sieltä pois turvallisuustilanteen heikentymisen takia, ja olemme myös esittäneet, että rahat pitäisi laittaa siihen siviilikriisinhallintaan. Ja kysyisinkin nyt, että mikä hallituksen painopiste on? Onko se, mitä siellä WikiLeaksissä on kirjoitettu, että USA haluaa ja NATO haluaa, että Suomi laittaa enemmän rahaa sotimiseen, vai onko se, että Suomen pitäisi siirtää sitä painopistettä siviilikriisinhallintaan? Sotilaallinen kriisinhallinta on lisääntynyt viime vuodesta 8 miljoonaa, tänä vuonna
Afganistaniin ja mitä tapahtuu siviilikriisinhallinnan ja kehitysyhteistyön lisäämiselle? Eipä paljon mitään. Eli missä se meidän painopiste on? Onko se sotilaallinen kriisinhallinta Naton sateenvarjon alla? Minuutti on kulunut. Ministeri Stubb. Arvoisa puhemies, tavoitteena Afganistan-operaatiolla on siirtyä siviilipuolelle vuoteen 2014 mennessä. Olemme yhdessä tasavallan presidentin kanssa, hallituksen eduskunnan kanssa päättäneet siitä, että joukkovahvuutta nostetaan 195 lähikuukausina. Sen jälkeen tarkastelemme uudestaan syksyllä, mikä tilanne on. Meidän panos siviilipuolella on itse asiassa erittäin vahva. Me olemme numero 2 EU-poliisimissiossa. Meillä on yhteensä 37 siviiliasiantuntijaa tässä operaatiossa mukana. Kehitysyhteistyöpuolella olemme nostaneet summan 20 miljoonaan euroon vuodessa. Ja viimeisenä huomautuksena vuonna 2001 Afganistanissa ei ollut yhtään tyttöä koulussa. Tänä päivänä on 2,5 miljoonaa. Se on aika hyvä siviiliteko. Edustaja Tuomioja. Puhemies, ministeri Stubb hämmästyttävällä tavalla, suorastaan törkeällä tavalla antoi ymmärtää, että suhteet olivat johonkin olleet retuperällä ennen tätä hallitusta. Nyt kysyn pääministeriltä, jonka kanssa olimme hyvässä yhteistyössä samassa ministeriössä edellisen hallituksen aikana. Havaitsitteko te jotain tällaisia ongelmia Suomen suhteissa? Ja oletteko te sitä mieltä, että suhteita mihinkä tahansa suurvaltaan pitää hoitaa sillä lailla, että riippumatta hallituksen kannoista mennään kertomaan, että me kyllä olemme teidän kannallamme ja toteutamme teidän toiveita? Pääministeri Kiviniemi. Arvoisa puhemies, olen sitä mieltä, että Suomen suhteet USAhan ovat olleet erinomaisella tasolla myös aikaisemmalla vaalikaudella. Ja kun itse toimin ulkoministeriössä ulkomaankauppaministerinä, niin en todellakaan huomannut, että siinä mitään ongelmaa olisi ollut. Ja mitä tulee tähän ulko- ja turvallisuuspolitiikan linjaan, niin niistä on sovittu hyvässä yhteisymmärryksessä paitsi eduskunnan kanssa, niin tasavallan presidentin kanssa, eikä tässä ole ollut mitään ristiriitoja. Ja myöskin tätä avointa keskustelua eduskunnan kanssa on käyty, enkä siinäkään keskustelussa ole nähnyt mitään erityisiä ristiriitoja. Edustaja Laakso.